Ole hyvä. Onni ei muodostu markoista, eikä euroistakaan, vaan ihan siitä, että tämä elämä on elämisen arvoista. Arvokkaan muistutuksen positiivisesta elämän asenteesta saimme Eino Valtaselta sekahakutanssien aluksi. Metsi Salmen teksti, Topi Kärjen sanat. Tervetuloa. Kuunnellaan tanssittavaa iskelmää, muistellaan tanssireissuja. Ja nyt ihan alkuun kesää 61. Silloin on tullut Mäntsälään eräs vieras. Hän oli tanssinopettaja Viikko V. Niemelä. Ja Satu on päässyt välipitämälleen tanssikurssille, jonka hinta oli tuolloin 40 markkaa. Äiti on toiminut sponsorina. Satu oli tuolloin 14-vuotias, eikä vielä heti päässyt kokeilemaan opittuja askeleita, kun ei ollut vielä se rippikoulu käyty. Myöhemmin tulivat tutuksi Mäntsälän lava ja talvella seuris. Oli kyllä ihan parasta, kun sai olla 60-luvun nuori. Kappale, jossa on sitä jotakin Satun mielestä, on Kohtalon tango, Eino Grönin esittämänä. Kohtalon on aina arvaamaton, kaikki huomenna voi olla toisin. Polku eessäni aina on tuntematon, sinne pienille määrätty liian.